Jumala rauhaa teille kaikille. Jumala, hän katsoi kaikkea, mitä Jumala katsoi kaikkea, mitä oli tehnyt ja näki, että se oli erittäin hyvää. Näin alkaa täältä Raamatun alkulehdiltä. Meille Jumalan sanan viimeisessä kirjassa, sen viimeisessä luvussa aivan viimeiset jakeet kertovat tällä tavalla ilmestyskirja 22 ja 18, 19. Näin sanoi Jumalan sana. Minä todistan jokaiselle, joka kuulee tämän kirjan profetian sanat. Jos joku panee niihin jotakin lisää, panee Jumala hänen päälle ne vitsaukset, jotka on kirjoitettu tähän kirjaan. Jos joku ottaa jotakin pois tämän profetian kirjan sanoista, ottaa Jumala häneltä pois sen osan, joka hänellä on elämän puuhun ja pyhään kaupunkiin, joista tämä kirja on kirjoitettu. Tämä kirja on, ja tämän kirjan sanoma on, tuhansia vuosia vanha. Ja hän, joka on antanut meille tämän kirjan, on ennen ikuisia aikoja ollut ja tulee aina olemaan. Hän on Jumala, joka on Isä, Poika ja Pyhä Henki, kolmiyhteinen Jumalamme. Täällä Jumalan sana kertoo tällä tavalla tästä luomistyöstä. Kuuntelepa tarkkaan. Ensimmäinen Mooseksen kirja, ensimmäinen luku ja 24. Jumala sanoi, tuottakoon maa eläviä olentoja lajinsa mukaan, karjaeläimiä, pikkueläimiä, villieläimiä lajinsa mukaan, näin myös tapahtui. Jumala teki villieläimet lajiensa mukaan, karjaeläimet lajiensa mukaan, kaikki maan pikkueläimet lajiensa mukaan. Jumala näki, että niin oli hyvä. Ja edelleen, Jumala sanoi, tehkäämme ihminen kuvaksemme, kaltaiseksemme ja hallitkoon hän meren kaloja, taivaan lintuja, koko maata sekä kaikkia maan päällä isoja, liikkuvia isoja ja pieniä eläimiä. Niin Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen, Jumalan kuvaksi hän loi hänet, mieheksi ja naiseksi hän loi heidät. Jumala siunasi heidät ja sanoi, olkaa hedelmälliset, lisääntykää, täyttäkää maa ja ottakaa se valtaanne. Teidän vallassanne ovat meren kalat, taivaan linnut, kaikki maan päällä liikkuvat eläimet. Jumala sanoi, katso, minä annan teille kaikki siementä tekevät kasvit kaikkialla maan päällä, kaikki puut, joissa on siementä tekeviä hedelmiä, olkoot ne teille ravinnoksi. Kaikille villieläimille, taivaan linnuille, maassa liikkuville pikkueläimille, joissa on elävä sielu, minä annan ravinnoksi kaikenlaiset vihreät kasvit. Näin myös tapahtui. Jumala katsoi kaikkea, mitä oli tehnyt, ja näki, että se oli erittäin hyvää. Tuli ilta, tuli aamu, ja kuudes päivä oli mennyt. Jumalan sana on yksinkertainen. Mutta on niin kuin täällä saarnaaja sanoo luvussa 7 ja 29, että ainoastaan tämän olen havainnut. Jumala on tehnyt ihmiset suoriksi, mutta itse he etsivät monia juonia ja sitten sanotaan monia mutkia myös toisessa käännöksessä. Me olemme tässä taitavia. Nyt kun Jumala loi ihmisen omaksi kuvaksensa kaltaisekseen, hän altoi vallan kaiken tämän näkyväisen eläinkunnan ja tämän luonnon ylitse, ne on meidän vallassamme, meren kalat, taivaan linnut, kaikki maan päällä liikkuvat eläimet. Hän ei sanonut, että ihmiset, te olette samanlaisia kuin nämä eläimet, taikka eläimistä nämä eläimet ovat samanlaisia kuin te ihmiset. Jumala sanoi tällä tavalla, että tehkäämme ihminen kuvaksemme kaltaiseksemme. Siinä tapahtuu jotain jumalallista, kaunista ja pyhää, tietenkin. Tämän Eka Mooseksen kirjan 6. luvussa, 3. luvussa on tämä syntiin lankemus, jossa ihminen kävi tottelemattomuuden tielle, söi hyvän ja pahan tehdon puusta ja näin lankesi syntiin. Ja Jumala joutui karkoittamaan ihmisen yhteydestään ja laittoi kerubin elävän puun menevän tien varteen, ettei kukaan ihminen pääsisi siitä ottamaan ja eläisi syntisenä iankaikkista elämää. Se ei ole Jumalan tahto. Haluaisin tähän kohtaan sanoa Johanne 3.16, sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka uskoo Jeesukseen, hukkuisi, vaan hänellä olisi
ja hänellä on, olisi ja on iankaikkinen elämä. Ystäväni, haluaisin sanoa sinulle tällä hetkellä, että sinä olet Jumalan ihme täällä maailmassa. Jumalan sallinut, että sinä syntyisit tähän maailmaan ja eläisit täällä ajassa. Ja Jumala on oma tarkoituksensa tälle elämälle. Kuuntelepa, mitä apostolien teoissa Paavali Ateenassa 17. luvussa kertoo. Kun hän menee sinne Ateenaan ja näkee, että ihmisillä on paljon siellä aikaa ja olemista, niin hän jakeessa 22 siitä eteenpäin julistaa Jumalan ilmoitusta ja sanaa tällä tavalla. Luen tämän sisältä sillä tavalla, kun se on tänne kirjoitettu, mutta kuuntele tarkasti. Ateenan miehet, tai se suomalaiset ystävät, minä näen kaikesta, että te syvästi kunnioitatte Jumalia. Sillä kierrellessäni ja tarkkaillessani teidän pyhiä paikkojanne löysin myös alttarin, johon on kirjoitettu, tuntemattomalle Jumalalle. Mitä te siis tuntemattanne palvelette, sitä ja sen minä teille julistan. Jumala, joka on tehnyt maailman ja kaiken, mikä siinä on. Hän, joka on taivaan ja maan Herra, eikä asu käsillä tehdyissä temppeleissä. Ei hän ole ihmiskäsen palveltavissa. Ikään kuin hän tarvitsisi jotakin, hän, joka itse antaa kaikille elämän, hengen ja kaiken muun. Ja nyt tarkkaan. Hän on tehnyt koko ihmissuvun yhdestä ainoasta ja asettanut kansat asumaan kaikkialla maan päällä. Hän on säätänyt ihmisille määräajat ja asumisen rajan. Ja nyt kuuntele vielä tarkempaa. Tässä on Jumalan suunnitelma sinun ja minun ja meidän ihmisten kohdalle. Että he etsisivät Jumalaa. Jos ehkä hapuilemalla löytäisivät hänet, hän ei kuitenkaan ole kaukana yhdestäkään meistä. Sillä hänessä me liikumme ja elämme. Ovathan muutamat teidän runoilijoistakin sanoneet, me olemme hänen sukuaan. Koska me siis olemme Jumalan sukua, emme saa kuvitella, että jumaluus on samankaltainen kuin kulta, hopea, kivi, kuin inhimillisen taiteen tai ajatuksen luomus. Noita tietämättömyyden aikoja Jumala on sietänyt, mutta nyt hän tekee tiettäväksi, että kaikkien ihmisten kaikkialla on tehtävä parannus. Hän on säätänyt päivän, jona hän tuomitsee koko maailman, vanhurskaasti sen miehen kautta, jonka hän on siihen määrännyt. Hän on antanut siintää kaikille vakuuden herättämällä hänet kuolleista. Kuullessaan kuolleiden ylösnousemuksesta toiset ivasivat, toiset taas sanoivat, tahdomme kuulla sinulta tästä vielä toistekin. Niin Paavali lähti heidän keskeltään. Näin Paavali areenassa julisti evankeliumia. Ja evankeliumissa on Jumalan voima. Paavali kirjoitti Timoteukselle sen toisessa kirjeessä luvussa 3 ja jakeessa 14-17, kuuntele tarkkaan. Pysy siinä, minkä olet oppinut, mistä olet varma, koska tiedät, keiltä olet sen oppinut. Olet myös jo lapsuudestasi asti tuntenut pyhät kirjoitukset, jotka voivat tehdä sinut viisaaksi niin, että pelastut uskon kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Koko Raamattu on syntynyt Jumalan hengen vaikutuksesta ja se on hyödyllinen opetukseksi, nuhteeksi, ojennukseksi, kasvatukseksi vanhurskaudessa, jotta Jumalan ihminen olisi täydellinen ja varustautunut kaikkiin hyviin tekoihin. Tämä kirjoitus, Raamattu, jossa on 66 erilaista kirjaa, jo 1000 vuoden aikana kirjoitettu Pyhän Hengen vaikutuksen kautta, ei ole normaali kirja, ei ole tavallinen kirja. Ei ole aikakauslehti, vaan tämä on Jumalan ilmoitus meille ihmisille, että me ymmärtäisimme hänen suunnitelmansa omassa elämässämme. Ja nyt tästä, mitä mä olen lukenut, ymmärtäisimme, Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen kaltaisekseen. Sinut ja minut on luotu Jumalan kuvan kaltaiseksi. Meissä on jotain sellaista, joka on Jumalasta. Vaikka syntiin lankeemus saikin paljon pahaa aikaan, niin siitä huolimatta meillä on iankaikkisuuden kaipuu ja jano sisäisessä maailmassamme. Ja siksi Jeesus tuli ja lunasti meidät Golgatalla. Saakoon tämä luettu sana puhua sinun sydämelle? Taivas ja maa katoaa, mutta Jumalan sanasta ei katoa pieninkään piirto. Sen takia Jumalan sana
niin kuin se on kirjoitettu, on sellainen, joka kannattaa ottaa vastaan ja josta kannattaa ottaa vaaria, pitää se aivan totena elämässään. Nyt kun me käymme rukoilemaan, kiitämme siitä, että Jumalan sana on kestävä ja se on voimallinen. Ja rukoilemme niin kuin Jumalan tahto onkin, että kaikki ihmiset pelastuisivat, tulisivat tuntemaan totuuden ja totuus saisi tehdä heidät vapaiksi. Tämä on Jumalan kaipaus, tämä on Jumalan tahto ja Jumalan suunnitelma, että jokainen pelastuisi. Ajattele, se ei ole ristiriidassa, vaikka sitten Raamattu sanoikin, että tie on kaita ja portti on ahdas ja harvat ovat, jotka siitä sisälle menevät. Se johtuu siitä, että me inhimilliset ihmiset, sinä ja minä, herkästi nousemme paikalle, jossa me pilkkaamme, jossa me vähättelemme, ja jossa me aliarvioimme tätä kirjoitettua sanaa. Mutta saako Jumala antaa nyt sinulle ja minulle ja meille viisaan ja ymmärtäväisen sydämen? Höristäisimme korviamme, avaisimme sydämemme. Ja jos ymmärrät, nöyrtyisit sydämestäsi rukoilemaan Jumalaa, joka haluaa kuulla, joka haluaa ojentaa käsivartensa, niin tähän pääsee sinua ja minua auttamaan. Jumala ei ole joku tällainen hetken Jumala, vaan Jumala on iankaikkisuudesta iankaikkisuuteen. Jumala haluaa olla sinun elämässäsi, kun sinä synnyit, sinne asti, kun sinä lähdet täältä ajasta, kaikki ne vuosikymmenet. Taikka tästä hetkestä, kun ja jos sinä haluat antaa elämäsi Jeesukselle, ja hän haluaa olla sinun kanssasi sinne saakka, kun suljet silmäsi, että Jeesuksen omana pääsisit voittajana perille Jumalan taivaisiin. Tämä Jumala, joka loi meidät kaltaiseksemme, sanoo myös tällä tavalla. Kenellä Jumalan poika Jeesus on, sillä on elämä. Kenellä Jumalan poika Jeesusta ei ole, se ei ole elämää näkevä. Nyt me rukoilemme. Muistamme kiittäen työt, yhdelle vähimmistä työtä. Olemme tänään Karpaateille yhteydessä eri puolillemme työkenttäämme tuolla Euroopassa. Ja kaiken sen vaikeuden ja köyhyyden ja kurjuuden keskellä, ajatelkaa, siellä halutaan uskoa ja luottaa Jeesukseen, Jumalan sanaan ja rukoillen mennä eteenpäin. Siunataan eri puolilla työkenttämme rakkaita ystäviämme, rakkaita seurakuntia, jotka siellä palvelevat, tummia ja vaaleita, romaneita ja ei-romaneita. Ystäväni, Jumala ei katso, mikä ihonväri meillä on. Jumala ei katso, mihin rotuun sinä kuulut. Jumala katsoo ihmisenä sinua, kaltaisenaan sinua ja haluaa sinua ja minua auttaa sillä tavalla, että me autetuksi tulisimme. Nyt siellä on meillä monia rukouspyyntöjä lapsista, perheistä, sukulaisistamme. Kannamme myös itsemme Herramme kasvojen eteen, että Jumala, jos suinkin ymmärrät, ole minulle syntiselle armollinen. Ja tiedätkö, Jumala oikein odottaa ja rakastaa pyyntöjä, jossa pyydämme häneltä armoa omaan elämäämme. Nyt me kannamme jokainen puolestamme omaisiamme. Kannetaan Suomessa olevia seurakuntia, maailmassa eri puolilla olevia seurakuntia, Jumalan palvelijoita, että Jumalan sana voi mennä oikealla tavalla eteenpäin. Ja tulee tehdyksi ja saaduksi valmiiksi se, mikä Jumala on suunnitellut ihan kaikissa suunnitelmissaan. Ystäväni, nämä on Jumalan meille antamia. Nämä on Jumalan meille lahjoittamia. Ja pidetään ne myös arvokkaana. Kiitos taivaallani, Isä, että saamme poikasi Jeesuksen nimessä tässä olla rukouksissa. Ja kiitää siitä, että saamme olla Jumalan lapsia. Kiitää siitä, että meillä on elävä sana. Kiitää siitä, että meillä on Raamattu, jota me ymmärrämme, kun sitä meille luetaan ja meille julistetaan. Ja tämä ihmeellinen Raamattu kertoo meille asiat niin kuin ne ovat. Sanokoot tämän maailman ihmiset mitä tahansa. Sanokoot eri tavalla ajattelevat mitä tahansa. Miljoonat, miljoonat ja jälleen miljoonat, Herra. Aikakausien keskellä ovat luottaneet tähän sanaan ja siinä on tullut elämän voima, tulevaisuus, halleluja.
Herra, me kannamme nyt perheitämme sinun eteesi ja pyydämme, armahda meitä lapsiamme, lastenlapsia, jotka ovat sinun omiasi varjelle heidät perille asti, ketkä ovat luopuneet tai uskossa, niin uudista ja pelasta Jeesuksen nimessä. Herra, me siunaamme naapureitamme. Herra, me siunaamme maamme päämiestä, hallitusta ja kaikkia eduskunnassa olevia, vahvista lujita, anna viisautta, anna ymmärrystä. Armahda vielä maailmaa, eri maan osia, eri valtioita. Jumala rakas, aallot ja meri pauhaavat, mutta kiitos, että sinun sanassasi on ilmoitus kaikille ja sinä olet voimallinen vastaamaan ja auttamaan. Näin me siunamme toinen toisiamme ja me kiitämme Isä, että sinä kuulet ja sinä vastaat rukouksimme niin, että sieluja pelastuu, sieluja uudistuu, sairaita parantuu. Ja ennen kaikkea, Herra, se, armahda ja auta, että meille tulee nälkä sinun sanasi kohtaan, nälkää sinua kohtaan. Ja totisesti sinä ilmestyt ja sinä autat ja sinä armahdat Jeesuksen nasarettilaisen nimessä. Kiitos, että siunasit ja olet kanssamme ja jäät puhumaan. Siunaa tuleva yö, johon pikkuhiljaa yksi ja toinen alkaa sitten valmistumaan. Jeesus rakas, anna hyvät yöunet ja sinä voit nukkuessaankin puhua. Jeesuksen nasarettilaisen nimessä vielä päätteeksi sanon, muistetaan, Jumala loi meidät kuvaksensa kaltaisekseen. Me olemme Jumalan tekoa. Sitten eläinkunnan ja tämän maailman Jumala loi sillä tavalla, että me hallitsisimme siitä. Me emme ole eläimiä, vaan me ollaan ihmisiä ja me saamme hallita ja Jumala antaa meille siinä viisautta ja ymmärrystä. Siunausta teille kaikille.